No niin. No niin, arvo. Oi, tämä on hyvä. Sulakoon. Kävin ostamassa kindermunan. Teki nimittäin niin hirveästi mieli. Kindermunaa tai jotain, kun ei sitä saanut mitään muutakaan. Tänne. Nyt olen menossa kotia kohti syömään tätä kindermunaa. Ettepä näin. Kaunis aurinkoinen päivä on tänään ja lämmittää tää koko viikko varmaan ja en tiedä, mutta epäilisin. Näin. Ettepä näin. Sitten jossain välissä varmaan suihkussa ja sitten rupean tekemään jotain omia videoita, niin en tiedä vielä mitä videoita. Kai nyt jotain videoita tarvii tehdä. Näistä tuli tämmöiset lyhyet pikkuiset videot. 3 minuutin mittaiset. Tai yli 3 minuutin. 3 minuuttia jotain sekunteja. En vielä tiedä. Minä olen vähän miettinyt muumivideoidenkin tekemistä, mutta en ole saanut sitä aikaiseksi, koska ei vaan ole halua niihin videoihin, mutta joskus tulee videoita muumeistakin, mutta en vielä osaa sanoa milloin. Teidän ehdotuksia on kyllä miettinyt ja näin. Siitä muumipappa kun puhuu sitten Raipe Helmisestä ja puhuu tästä pitääpä miettiä, vai aloitanko minä sitten sen muumivideon tekemisen, kun Raipan kausi on lähtenyt käyntiin. Niin sitä nyt vielä voi ennakkoon tässä sanoa. Hups, ei ollutkaan. Tää on pitempi kuin se äskeinen piti. Mutta hällä peliä sillä. Ja siellä hypitä ja pompittaa, kun Aro pupuu konsan. Aro kaupassa niin kuin näkyy munaostossa. Ihminen tarvii munakin joskus. Mutta nyt olen kotona, että hei hei.